Jarmo täällä. Ollaan NHL-kokoelmissa saavuttu puoliväliin. 15 NHL-kokoelma järjestyksessään täällä katsastettavana. Se on Nashville Predators ja tämän lainasi Puntila. Ja muistakaa sekin sitten tässä, kun mennään saman tien tänne kokoelman sisältöihin kiinni. 29 korttia, 20 pelaajaa, 9 joukkuetietoa. Tällä kokoelmalla on tähän mennessä korkein näiden rarejen pelaajien keskiarvo 85,7. Se on itse asiassa aika ylivoimaisesti korkein. Se johtuu siitä, että täällä on tämmöiset kovat äijät, kun James Neal 20 tonnia tällä hetkellä, Roman Josi 88 40 tonnia reilut tällä hetkellä, ja sitten 289 täällä. Pekka Rinne myöskin semmoiset reilut 40 tällä hetkellä, ja Shea Weber yli 100 tonnia. Muuten täältä löytyy muutamia 85, niin kuin Seth Jones, Forsberg ja Smith ja Ribeiro, ne on myöskin ihan semmosia aika suhteellisen hyvin, niin ei kyllä mikään ihme, että tästä tuli niin korkea keskiarvo näille rareille korteille. Sitten täältä löytyy tietysti paljon muitakin äijä ja joukkuetiedoissa näitä vanhoja paitoja, joita on aika paljon suhteessa siihen, että seurahistoria on vaan se 15 vuotta. Reilut itse asiassa niin on täysin 17-18 vuotta pikkuhiljaa alkaa olla, että Nashvillen organisaatio iältään. Mutta katsellaan täältä kokoelman yhteishinta tällä hetkellä, kun tuolla näette oikeassa yläkulmassa tuon päivämäärän. 217 tonnia, noin 220 tonnia yhä. Hintalaatuisuus 27,1, aletaan tulla niihin, mitä ei ole. Ne ei ole kauhean hyviä. Tässä on 8 pakettia. Ja tässä on oikeastaan kaikki tarvittava tieto toistaiseksi. Jänski äijii Nashvillessä. Katsotaan, kuinka Jänski äijii saadaan kokoelmapaketeista. Liikutaan sinne sitten taas tässä pikkuhiljaa. Jätetään kokoelman sisältö taaksemme. 8 pakettia, jossa kaikissa on 8 korttia. Pikamyyntiprosentiksi ennustan semmoista 75 tämän videon pakettien osalta, mutta aletaan siis selvittelemään sitä ensimmäisellä paketilla. Bogosian on mulle pikamyynti, samoin Grossman. Okei, tästä paketista, oho, peräti puolet ineen. Huhhuh, mut nää, gone. Seuraava. Nashville, tämmönenkin sitten vielä. Hagelin, se ei oo itse asiassa enää edes mun tiimissä. Mä hankkiudun eroon siitä, mikä mulla oli siinä joukkuepäivityksessä. Jahas. Ollaan nyt sitten aika lailla menossa kohti sitä 75%, koska tästä paketista tuli vain yksi mukaan, niin sanotusti. Muut lähtee. Oho, jakkaa, että tämmöistä taas täällä. Ja kattokaas, 2 Anaheimin vasenta nopeaa laituria putkeen. Koglianostakin pikamyynti. Ja kuitenkin tästä paketista peräti 2 korttia kokoelmaan. Schaller 7-4 hutin ulkopuolella vaan. Mutta eikö niin, että Zach Sillihan on huonoin peruskortti NHL kokoelmista, kokonaisuuden 7-1. Ei kun oli siellä joitain Vornarin nulitseja ja tämmösiä vielä päälle. 5 vielä. Ollaan tämän jälkeen puolessa välissä. Mä oottelen ja sentään 8-5, jota ei ollut. Dennis Wideman, se on ihan hyvä pelaaja, mutta ei se mene tällä suorituksella kyllä kokoelmaan. Täältä tulee yllättävän paljon kamaa. Huikeaa. Peräti 6 käytettävää korttia tästä ja 5 niistä peräti vielä kokoelmaan. Elias Hutton ja Wideman. Hutton ei paljon muokattu, tai no ehkä sitä vähän muokattiin, koska tuohan on 7-9. Eli se on huutti kokonaisuus. Parempi, se on maalivahdelle harvinaisuus. No, siellä on jotain jätetty muokkaamatta. Ja näin, olemme ylittäneet puolen välin. Aloitetaan se toinen puolikas. 5. paketti. Täältäkään. Tuleeko mitään? Ja tämän kentän takana piilottelee Kristanev. Sen näki sieltä kyllä pari 8-3 taas. Oikein vasen laita sijoittuminen. Se on ihan jees. Ja
yllättävän paljon kortteja, 4 kokoelmaan. Taas vähän menee tää keskittyminen tässä, kun näistä paketeista ei taaskaan tuu mitään. Nashville taas tarjoaa, ei mitään. Okei, kolmanneksi viimeinen. Siis tää mun pakkaturi on ihan brutaali. Turha tehdä semmosia pack openingeja, kun ei tällä... Tässä on jotain kirottua tässä mun käyttäjässä. Tässä mun Remo Christianin käyttäjässä. Siellä on kaikkea muuta jänskää, paitsi pakkaturia. Ainakin tuntuu siltä hyvin vahvasti. Semmoista tunnetta siitä, että pomppii, mutta onhan tässä jo ooteltu 2-3 kokonaisuudelta yli 85 korttia. Ja jälleen enää 2 pakettia jäljellä. Nyt! Ei! Rare bonus 2 000, mut kun ei! Nääkin on jo kokoelmassa. Tosta. 2 korttia kokoelma. Näitä. Tää taso on karmaiseva. Ja jälleen enää 1. Hutlive. Huono hutlive. Ei edes tarjoa kokoelman täydennysavustusta. Mark Stuart! 7 000, jota en saa! Saa tää vikapaketti, mutta kun silti, siis tää ei ole mitään hyvää kamaa. Tämä on brutaalia kamaa, jota ei voi käyttää. Pisteet 428,1. Se on kaukana. Se on nyt, mitä mulla on tässä jengissä leftin pakeista huonoin Vlasic. Siinä on peräti 9 pistettä eroa. Siinä on niin paljon huonompi tää Hutlive Stuartti. Okei. Siinä oli taas 8 makoisaa pakettia, jotka ei ne kyllä kauhean makosia ollut, pakko myöntää. Taas All-Star-kokoelmat vaan kasvaa itsestään. Ne tulee itsestään täyteen sieltä näitä pakettia avulla. Okei, sanoin sen taas, koska on vähän nyt tässä turhautumisessa toistan itseni. Elikkäs, tää oli 15 NHL-kokoelmajärjestyksessä tehty. Ollaan nyt puolivälissä. Kohta jatketaan sillä kokoelma numero 16 sitten myös. Näistä 8 ei tullut paljon paskootakaan.